Siis onks tää nyt motocross-kisa? Miksi kukaan voinut varoittaa ympyristä? Vittasit siellä Lahtinen äsken. Joo, ei oikein kestänyt tuo alusta tollaista rallia. Ah. Ei vittu, tästä kyllä tulee hirveä jokkis. Tulee ihan kamala. Siinä tuli vaan. Heitin banaanin kuori. Super Mariot siellä. Nyt se on. No vihreätä valoa varmaan näyttää. Joo. Nyt on Lahtinen levelinja. Joo, ihan hyvä. Mä ohitin kantalla. Kasuakin vaihtovaa. Let's mennä. SR-hyitys. Oho, vaihemissi. Ui! Nyt menee johkikseksi. Oh. Se taisi riittää mulle. Sellaiset oli Riman Driftiin matsurit.